No niin, morjesta. Multa on taas aika paljon kysytty tallin esittelyä ja samaten sitten kepparitarvikkeiden esittelyä. Ja mä oon tosiaan muuttanut tänne omaan asuntoon nyt viime syksynä. Ja mulla on tosiaan enää 3 kepparia. Tässä on nyt ainut, joka mulla on mukana täällä, eli Jupi. Ja Poju ja Tuikku löytyy vielä vanhemmien työtä. Ja mullahan ei tosiaan ole mitään tallia ollut enää pari vuoteen. Mullahan oli se keppariteline yhdessä vaiheessa, mutta siinä oli niin monta paikkaa ja mulla ei tosiaan vain 3 hevosta, niin senkin mä oon myynyt. Joten mitään tallia mulla nyt ei enää ole. Mutta mä ajattelin, että mä nyt näyttäisin nämä kaikki mun kepparitarvikkeet, kun sitäkin on niin paljon kyselty. Eli mulla on nämä kaikki mun kepparitarvikkeet täällä niin sanotussa vaatehuoneessa. Täällä on tietysti kaikki muitakin mun tavaroita, mutta sitten on myös nämä kepparitavarat. Ja sitten mulla on myös tuolla olohuoneen puolella muutamia, niin mä näytän nekin tässä myöhemmin, mutta aloitetaan nyt tästä vaatehuoneen puolesta. Eli tuossa oikealla puolella mulla on tällä hetkellä Jupi tuossa telineessä, niin siirretään sitä nyt vähän sivuun. Ja aloitetaan sitten vaikka ihan täältä lattian rajasta. Eli mulla on noitten varsinaisten hyllyjen alla tuossa tällainen pienempi hylly. Ja sieltä löytyy mun velvoat ja tuollaiset pehmokankaat. Tosiaan niin kuin tuolla oikealla puolella on kaikki nuo pehmokankaat. Tästä pehmokankaasta on musta tummanruskea. Sitten meillä on ruskea ja sitten on 2 tätä hiekan väristä. Ja sitten on vielä tällainen vaaleanruskea. Ja sitten täältä löytyy lisää sävyjä, eli on harmaa. Sitten on tällainen kermanvärinen ja valkoinen. Ja sitten täältä löytyy velvoat. Eli ihan alimmaisena on tummanruskea, sitten on ruskea, punaruskea, kullanruskea. Sitten on tää uusi vaaleanruskea, jota mä ostin, ja sitten on tällainen hiekanvärinen. Ja tästä ylemmästä hyllystä löytyy sitten musta, tumman harmaa. Sitten on kans tollanen vähän kermanvärinen ja sitten on ihan valkoinen. Sitten tässä keskellä mulla on 2 mun mikrovelvoa, eli on tällainen ruskealaikullinen ja sitten on tää pilkukas. Ja sitten tän hyllyn päältä löytyy tukikankaat ja sitten mulla on levypaperia sen silittämiseen. Ja sitten mulla on tällainen huopa-alusta, jolla mä en tee yhtään mitään, niin mä käytän sitä aina niinku silittämiseen alustana, kun mulla ei ole niinku silityslautaa. Ja täällä nurkassa nyt on, tässä pussissa on niinku kaikki myyntijutut. Eli tässä yhdessä pussissa on niinku harjat. Ja sitten täällä on tosiaan ihan kaikki muut myyntijutut, eli varusteet ja noita koristeita vähän myynnissä. Siellä on tosiaan kaikki myyntivarusteet, sun muut sitten. Sitten tuossa nurkassa mulla on kepit, eli justiin tilareita myytäviä varten. Ja sitten toi musta huova tossa on kans myyntijuttu. Ja mä nyt näytän loput kankaat tässä samalla. Eli mennään tänne toisiksi ylimmälle hyllylle. Ja otetaan nyt toi tosta tieltä pois. Eli täältä oikealla mulla on tällaisia erikoiskankaita. Eli ne on tällaisia tosi sileitä, vähän pitempikarvaisempia kuin velvoa. Ja vähän tällaisia erityyppisiä. Tässä on vähän tällaista pientä kiharaa. Mutta niitä on tosiaan tummanruskea, sitten on harmaa ruskea, ruskea vaaleanruskea ja tää on tällainen peike. Ja tästä sitten löytyy itse karvakankaat, eli on musta tummanruskea, ruskea, punaruskea, sitten on tällainen vaaleanruskea, peike, harmaa ja valkoinen. Ja sitten viimeiset kankaat on nämä fliiset, eli perusmusta, sitten on vähän 2 eri sävyä tummanruskeata, ruskea, vaaleanruskea. Sitten on tällainen hiekansävyinen, harmaa, villanvalkoinen ja valkoinen. Eli siinä oli nyt hevoskankaat, löytyy tosta hyllyltä ja sitten tuolta alhaalta. Ja tosiaan tää laatikko on nyt tässä samalla hyllyllä näiden kankaiden kanssa, niin mä voisin näyttää teille mitä täällä on. Eli tässä ekana meillä on kaikkia varustelankoja, vähän neuloja, nuppineuloja. Tässä on sitten kaikki nämä tällaiset näyttelyriimunauhat löytyy tästä. On vähän erityyppisiä ja eri väreissä. Sitten on jonkin verran tervanauhaa ja kuminauhat on tässä. Sitten on jotain teippiä. Sitten kun otetaan toi pois, niin täältä löytyy vielä jotain softispaloja. Eli käytän muun muassa kumitutteihin näitä. Ja sitten täältä löytyy kaikki strassit. Mulla on näitä vähän kaikissa väreissä. Otetaan se takaisin sinne. Ja mä nyt näytän tuon ylimmän hyllyn samalla. Eli tuolla on kaikki valmiit myyntihevoset. Ne on nyt kaikki vähän vajalla täytöllä. Mutta tosiaan valmiit myyntihevot on tuolla. Ja jos jotakuta nyt kiinnostaa näitä ostaa, niin nämä kaikki löytyy tuolta mun sivulta Sierra Hobby Horses. Ja näistä on nyt kaikista oikeastaan alennetut hinnat. Eli saa normaalia halvemmalla. Jotta ne on tosiaan siellä ylhäällä. Ja sitten siirrytään tästä alaspäin, niin tässä nyt on pari hyllyä, jossa ei ole mitään kepparijuttuja. Mut sitten tää alin hylly tästä, niin täällä on oikeastaan enimmät kepparijutut sitten. Tässä korissa on kaikki mun mohairlangat. Niitä löytyy kaikissa eri väreissä, eli on kaikkia mustia ja sitten on ruskeata monta eri sävyä ja kaikkea tällaista valkoista ja
ramaata ja sitten on tällainen punertava, jotta vähän kaikissa väreissä ja sävyissä löytyy mohairia. Eli ne on siinä. Sitten tää seuraava kori. Täällä on varustekankaat. Eli tässä on sellaiset niin kuin kokonaiset kankaat, joista saa vielä loimia. Mulla on sitten niin kuin kangassilput on eri paikassa. Lähinnä täällä on niin kuin fleeceä. On tosiaan yksivärisiä ja on kuviollisia. Että siinä on tosiaan varustekankaat. Ja tää rasia tässä päällä. Niin täällä on sitten narut. Eli naruriimujen tekemistä varten. Ja täällä käydään joka värissä näitä. Eikä tollasia. Sitten kun siirrytään yksi kori tänne päin, niin tässä on tällaisia brushmarkkereita ja pari pro-markkeria, muistaakseni täällä seassa kanssa. Eli näitä käytän heppojen tummennusten tekemiseen. Ja muuten tästä laatikosta tai korista löytyy sitten kaikki nailonnauhat ja tekonahat. Nailonnauhoja tosiaan on vähän kaikissa väreissä. Siitä on tollasia monivärisiä tai siis kuviollisia. Ja täällä alla on sitten tekonahkoja, eli tosiaan perusvärejä. Ja tuolla on sitten vielä musta. Eli tässäkin on tosiaan varusteiden tekemiseen materiaaleja. Sitten nämä tässä, niin mä voisin nää kantaa taas tuonne sängylle, jotta pystyn näyttämään paremmin. Eli tässä on nyt tosiaan noin, mitä näette tuossa hyllyllä. Tässä tähtipurkissa. Niin täällä on tekonahkasuikaleita. Eli nämä on vielä sellaisia sopivan pituisia, joita pystyy käyttämään varusteisiin. Sitten täällä on vielä joitain näitä kyniä. Eli täällä on lähinnä näitä vaaleanpunaisia. Sitten tässä on tää mun päätilpehöörirasia. Eli tästä nyt löytyy paljon metalliosia. Lähdetään täältä yläreunasta. Niin täällä on näitä normikokoisia avainrinkuloita. Sitten seuraavana on näitä D-renkuloita. Eli niitäkin on eri koossa tuolla. Seuraavaksi on sitten noi klipsut. Ja täältä löytyy timanttiketjua. Ja sitten täällä on vielä paria näitä strassijuttua. Eli tollasia. Ja tosiaan timanttiketjuja löytyy vähän joka värissä. Seuraavana on sitten ihan normiketjut. Eli mitä käytetään muun muassa näyttelyriimuihin ja tällaisiin. Täällä on kans vähän värikkäämpää. Sitten täällä on tällaisia loimisolkia. Tästä löytyy parit kuolaimet. Sitten tässä on tuollaiset isommat soljet, joita käytetään vaikka loimiin. Ja täältä löytyy sitten nämä normikokoiset hopeiset soljet. Tässä on tällaisia lukkoja, solkia. Ja sitten tuossa on tällaiset pienet rinkulat ja kultaiset soljet ja valkoiset soljet. Sitten on vähän tiukuja. Ja tää nyt on semmonen vähän sekalainen. Siellä on tällä hetkellä hakaneuloja. Ja sitten tosi vähän sekalaisia osia. Ja tästä löytyy neppareita, joilla mä teen muun muassa joidenkin otsapantojen kiinnityksiä, jos halutaan irrotettavaa. Ja sitten on nämä kuolainrinkulat, eli itse rautalangasta väännellyt. Ja sitten löytyy yksi hakkamukainen pohja vielä. Sitten on muutama iso avainrinkula. Tässä on sitten tällaisia pienempiä palasia, noita strasseja. Ja täältä sitten löytyy vielä niittejä. Tällaisia vähän erikoisempia, ja sitten ihan noita perusniittejä on oransseja ja pinkkiä ja hopeista. Mutta siinä oli se tilpehöörilaatikko. Sitten tästä löytyy vaan näitä tölkkiklipsuja. Eli siinä on lajiteltu hopeiset, kultaiset. Sitten tuolla on tummansinisiä. Ja nämä on sitten vähän tuollaisia sekalaisia, eri värejä ja sun muita. Eli mä käytän itse näitä aika paljon suitsiin soliksi. Sitten siinä pinossa oli vielä yksi juttu. Eli ne on näitä softislevyjä. Tää on nyt vielä avaamaton paketti. Mutta tästä löytyy kans vähän joka väriä. Sitten kun tästä katsotaan tonne vasemmalle puolelle, niin siinä nyt on mun vaatteita. Mutta täältä alhaalta löytyy taas näitä kepparijuttuja. Eli tästä reunimmasta laatikosta löytyy kaikki loput langat. Lähinnä siellä on villalankoja, mutta mulla on näitä joitain tettyjä vielä. Lähinnä tosiaan villalankoja. On vähän kaikissa sävyissä taas. Ja täällä nyt on tosiaan vielä näitä vähän paksumpia isoveliä. Mutta lähinnä on tosiaan tätä 7 veljestä. Teddyä nyt ei oo enää muistaakseni, kun toi ruskea musta, sitten on täällä tää yksi vajaa valkoinen. Ja tossa pinossa on kaikki lähetysjuttuja, eli laatikoita ja kirjekuoria ja tollasia. Ja tossa on yksi heppa, mun pitäisi se täyttää ja tehdä sille parit tilausvarusteet. Ehkä se on myyty. Sitten tässä nurkassa mulla on anupussi. Sitten tää kori on tällainen tilkkukori, eli täällä on hevoskankaiden paloja. Joitain tollasia keskipalan suikaleita. Ja sitten on ihan tällaisia tilkkuja, joita mä käytän korviin ja merkkeihin. Mutta siinä oli nyt tää mun vaatehuone. Elikkä siinä oli kaikki kepparijutut, mitä täältä löytyy. Sitten voitaisiin siirtyä tonne olohuoneen puolelle. Ja kuten sanottu, loput kepparijutut on sitten täällä olohuoneessa.
Eli lähinnä on tuossa sohvan edessä olevassa korissa ja sitten mulla on toi mustavalkoinen kori tuolla vielä. Mutta aloitetaan nyt tästä korista. Eli tässä nyt on kaikki tällaisia perustarvikkeita, joita tarvitaan varusteiden tekemiseen. Rautalankaa ja teipit, alumiiniteippiä. Sitten on fiksatiivia, jolla mä kiinnitän tummennukset sun muut. Sitten on huopaa silmien tekemiseen. Sitten tuolla alla on pihtejä, kuumaliimapistooli ja reityspihtejä, rautalankaa, tällaista. Elikkä ne on aina tästä kätevästi saatavilla sitten. Sitten mulla on nyt tuossa sohvalla keskeneräisiä heppoja. Eli siinä on parit myyntihevoset ja tilarit ompeluvaiheessa. Pöydältä löytyy neulatyyny. Eli siinä on kaikki neulat ja nuppineulat. Sitten mulla on sakset tossa. Täällä mulla on sitten hevosten ompelulangat ja joitain yleisempiä lankoja, joita tulee justiin varusteisiin ja varusteiden koristeisiin käytettyä. Ja tuolla on sitten vielä rautalankoja ja mittanauhoja. Tuolla alla mulla on kaavakansio, josta löytyy sitten hevosten kaavat. Sitten tää matkapakkaus. Täällä ei nyt tällä hetkellä oikeastaan ole mitään. Tää pitäisi muutenkin olla tuolla vaatehuoneessa. Eli tää on sellainen, että jos mä lähden pois kotoa ja haluan niin siellä ommella hevosia kuitenkin, niin otan tämän mukaan. Täällä on kaikki neulat ja nuppineulat, langat sellaiset sitten kulkee kätevästi mukana. Sitten siirrytään tästä pöydältä tänne mustavalkoisen korin työ, tai mikä laatikko nyt onkaan. Täällä mulla on sitten kaikki varustelangat ja sitten nämä tällaiset varustekangassilput, joista saa justiin pehmusteita ja sitten vaikka korvahuppuja. Eli tuolta alta löytyy lankoja. Lähinnä kaikki on villalankoja, mutta mulla on tällainen mohairi ja sitten tällainen ihmeen pehmolanka kanssa. Mut muuten on aika lailla villalankoja kaikki. Joo, niitä on kans vähän joka värissä siellä. Sitten on näitä erilaisia silppuja tossa. Sitten mulla on vielä tässä olohuoneessa tää hylly, niin täältä löytyy mun ompelukone. Ja sitten tuolla alimpana on vielä silitysrauta. Eli tällainen ihan peruspointiin silitysrauta. Just noiden tukikankaiden silittämiseen. Mutta joo, siinä oikeastaan oli nyt kaikki mun kepparitarvikkeet esiteltynä. Ja kommentoikahan alas, että jos teillä on keppareita, niin onko teillä ihan keppiostalli vai missä teidän hepat asustelee. Mulla tosiaan siellä vanhempien työnä Poju ja Tuikku, niin ne nojailee siellä johonkin. Ja Jupi tosiaan on tossa kuusen jalkatelineessä, jota mä käytän myös sitten myyntihevoston ja tilareiden kuvaamiseen. Mutta joo, ei mulla sitten muuta tällä kertaa. Hyvää kevään jatkoa kaikille ja nähdään ensi videolla. Moikka!